Mä järjestän mun poikaystävälle pienen yllätyksen. Mun on niin monta kertaa tehnyt mieli kertoa, mitä mä oon tehnyt, koska mun poikaystävällä on synttärit, tai sillä oli synttärit keskiviikkona, mutta kun se oli silloin töissä, niin me ei tehty mitään semmoista kovin erikoista. Ja mä sanoin silleen, että mulla on viikonloppuna meille semmoinen tekeminen, tai oikeastaan se vähän niin kuin ehkä ajattelee, että se on enemmän niin kuin lauantaina. Tää tekeminen, niin se on se, että me mennään laivalle. Mä alun perin mietin, että mä olisin varannut meille jonkun semmoisen kivan hotelliyön, mutta sitten mietin, että mä varaan mieluummin sen, että mennään Tallinnaan laivalla ja ollaan siellä hotellissa. Mä veikkaan, että siellä ei siis ole mitään hajua, että me ollaan menossa Tallinnaan. Noin matkalaukut on ollut tossa aikoja sitten jo, kun me muutettiin. Mä en ole vienyt niitä takas kellariin, koska mä oon vaan oottanut, että mä voin tällainen sneakisti pakata meidän molempien matkalaukut. Mä oon nyt pakkaamaan, eli tervetuloa järjestämään yllätys. Mä haluan vaan nähdä Jekorin ilmeen, mä rakastan järjestää tämmösiä. Mä pakkaan seuraavalle päivälle tämmöiset mun ihan lempparifarkut. Pakkaan tämmösen pinkin kollegepaidan. Mä pakkaan aina yhden urheilusetin, tämmönen toppi, mistä vaan settiin kuuluva tämmönen harmaa hame. Sitten mä pakkaan tämmönen neule. Mulla on tämmönen miesten puolelta ostettu tämmönen L-kokonen teepaita, koska mä oon niinku best silleen nukkua. Sitten mun täytyy pakata myös uikkarit, nämä mun Baked New Balancet. Mä pakkaan myös aina vähän kosmetiikkaa. Musta tuntuu, että eniten aina vie tilaa se, kun mä joudun pakkaa tämmösen pussi, missä on kaikki kosmetiikka. Mä sain just pakattua nämä molemmat matkikset. Suunnitelma on tähän asti sujunut niin kuin pitääkin. Eli huomenna me lähdetään Tallinnaan ja katsotaan, miten mun yllätys menee. Jännittääkö? Jännittää. Nyt on matkalaukut mukana. Sä nyt varmaan viimeistään nyt tajusit, että me tultiin laivalle. Viimeistään nyt. Joo. Kyllä sä oikeastaan, silloin kun me oltiin jo metrossa, niin tajusit aika hyvin, että mihin me mennään. Mä ajattelin, että saisit tajunnut vasta kun mennään ratikkaan, mutta sä olit viisas. Niinpä. Me tultiin nyt vähän tax-freehin kiertelemään ja kokeilemaan jotain tämmöistä ranneketjua. Nää Ideavarkin vartalonpesumoussit on ihan best, niin mulla oli pakko ottaa tämmönen. Oli pakko kokea tämmösiä mini-snickersejä, koska meillä on kauhean nälkä ja ei vielä pääse lounalle. Me tultiin just tänne Tallinnaan. Nyt ihan ekana mennään lounaalle, koska meillä molemmilla on kauhean nälkä. Itse asiassa täällä on sellainen sushipaikka, missä me ollaan tyyli joka ikinen kerta käyty, jos silloin kun me ollaan tultu. Se on tässä aika lähellä. Ja sieltä saa niin hyvää semmoista tuoretta sushia, että se niinku ei ole sellainen buffetti, vaan se niinku tilataan siitä listalta. Ja siellä on niin hyvää sushia. Ja mennään nyt sinne. Tämä on nyt se paikka, mihin me mennään. Little Japan on sen nimi. Mä otin tämmösen minttu-kiivi, tämmösen homemade lemonadein. Ja sit me otettiin 2 tämmöstä susisettiä jaetaan. Tossa on niinku lohta ja sit tossa on rapuu tossa oranssissa. Toi näyttää niin hyvältä. Oi, ne on ihan pehmeitä. Joo. Mä en meinaa pysyä näissä puikoissa, kun ne on niin tuoreita. Nyt me mennään vähän shoppailemaan. Ihan ekana me mennään Bershkaan. Meidän pitää vaan mennä tonne oikealle nyt. Mulla on taas mapsi. Meidän täytyy painaaks. Pitäis mä painaa tätä nappia? Mä löysin tämmöset tosi hyvältä näyttävät tämmöset pellavahousut. Mä yritin viime kesänä jo etsiä tämän tyylisiä, mutta nää näyttää siltä, että nää vois olla mulle hyvät eikä liian pitkät, kun välillä ne on semmoset ihan ylipitkät. Ja tää myös tuntuu semmoiselta kivalta pehmeältä materiaali, niin mä kokeilen, että olisiko nää hyvät ja silleen, että näistä ei välttämättä näkyisi ihan niinku kaikki läpi. Me tultiin nyt seuraavaksi tänne Arkettiin kiertelemään. Mä en itse asiassa ikinä oo ennen ite niinku käynyt Arketissa, mutta mulla on yksi paita täällä. Kato miten iso peili. Mä tarviin tämmösen kotiin. Täällä on kaikkea niin ihanaa tämmösiä kevätjuttui. Tämä. Ja noi kukkalautaset on niinku maailman söpeimmät.
Jeekor sovittaa nyt tollaista kollaripaitaa, missä on tuonne vetoketju. Toi sopii sulle niin hyvin. Laita vielä auki toi vetskari, on mielestäni niinku parempi tolleen. Ja siis mä tykkään tostakin nyt jo. Toi on ihan sika hyvä. Ihan tolleen auki, mut myös kiinni. Oh! Tää niinku farkkupaita. Mä tykkään tästä väristä. Huomasin sähköisku. Ja toi lautun kanssa tuntuu tosi hyvältä. Ollaan nyt shoppailtu tarpeeksi ja lähdetään etsimään meidän hotelliin. Aina vaan siis, että tässä on tämmöiset niinku kunnon rappuset ja me ollaan täällä niinku enemmän vanhan kaupungin lieppeillä. Ja mulla ei mitään hajua, että missä se hotelli on. Tää vaikuttaa siltä, niinku, että täällä ei oo mitään hotellia, mutta katsotaan ja toivotaan, että se olisi täällä. Me tultiin just tänne meidän hotellille. Täytyy kyllä sanoa, että mä en oo ikinä ollut täällä päin. Tää on niinku ihan vanhan kaupungin silleen, kävelee jo tästä niinku tänne ohi täällä ihan perällä. Ei täällä loppujen lopuksi ollut kuin vissiin 1,7 kilsaa tonne ihan keskustaan. Mutta silti silleen, kun on kävellyt koko päivän, niin on aika loppu. Mutta nyt voin näyttää teille meidän hotellihuoneen, koska tää oli kyllä sen arvoinen. Tää on mielestäni ihan tosi kiva, tää meidän huone. Ja kaiken lisäksi tää on siis tosi iso. Mä en tiedä, onko meillä ennen ollut näin iso hotellihuonetta. Ja nyt on hyvä näyttää ennen kuin me sotketaan tähän. Mutta tässä on tosiaan eteinen, kun tullaan sisään. Ja sitten täällä oikealla on kylppäri. Ja meillä on kylpyamme. Tää on oikeasti parasta, koska musta tuntuu, että joka kerta mä toivon, että olisi kylpyamme. Ja nyt sit on. Ja kun tuolla on toi spaatila, niin täällä on tossut. Ja sitten noi kylpytäkit, mikä on ihan parasta, koska siis joskus hotelleissa ei ole, ja sitten sinne spaatilaan on ihan tylsä mennä ilman noita. Ja muutenkin on parasta, kun voi laittaa tommosen hotelliaamutakin. Ja sitten tästä tosiaan avautuu tämä huone, mutta oikeasti tää on tosi iso, niin kuin näkyy. Tuossa on 2 tommoista tuolia. Sitten tuolla on vielä telkkari ja pöytä. 2 ikkunaa ja sitten tässä on tää leveä sänkyaihetta, muutenkin hotellilakana, tämmönen iso pehmeä sänky. Sitten tuossa on tämmönen hieno Tallinnan kuva. Ja sitten, no meidän näkymät ei ole mitkään ihmeelliset, mutta tää on 4. kerros, eli toiseksi ylin. Ei tääkään nyt huono ole, mutta toisaalta ei tässä kauheasti muuten näy kuin noi katot. Mitä mieltä sinä olet meidän hotellihuoneestamme? Ai että täydellinen. Meillä oli vähän suunnitteilla, että mentäisiin seuraavaksi tonne, vähän levätään ja mennään tonne spa-puolelle vähän rentoutumaan ja sitten käytäisiin dinnerillä. Nyt me ollaan valmiita. Oikeasti nää kylpytakit on maailman mukavimmat ja mä laitoin myös nää tohvelit samalla jalkaan. Mä ainakin katoin, että tuolla spa-tilassa pitäisi olla siis 4 erilaista saunaa ja aika monta erilaista uima-allasta ja kaikkea, niin mä oon niin valmis vaan rentoutumaan. Me tultiin just tuolta spaasta vähän aikaa sitten. Ja nyt mä ihan pikkasen tälleen freesaudun. Väänsin mun hiuksia. Laitoin kulmakeeliin. Mä laitan vähän bronzeria, poskipunaa, ritsiväriä. Ja sit vaihan joku kivan asun. Sitten me lähdetään illalliselle. Mulla alkaa olla aina tosi kova nälkä. Ja mulla on kyllä tosi semmonen freesi ja rentoutunut olo nyt ton spaan jälkeen. Vaikka kylläkin siis joku oli pöllinyt mun pyyhkeen. Mä ymmärrän silleen, että ehkä se ei tiennyt, että se oli mun pyyhe, mutta silleen mä en kyllä tiedä, miten se on mahdollista, kun mä en laittanut ne silleen aika selvästi, että mä olin niinku siinä oli mun kylpytakki ja kaikki muut. Niin joku oli pöllinyt mun pyyhkeen, mutta silleen okei, jos silleen koit sen tarpeelliseksi, mutta silleen sit mulle ei ollut niinku mitään mihin kuivata itteeni. Mutta joo, semmonen pieni accidentti kävi tuolla. Ja mä en kuvannut siis tuolta mitään, mutta se oli aika semmonen iso, siellä oli monta allasta. Se oli kylläkin aika täynnä. Tää oli vissiin semmonen joku aika, että kaikki päätti, että nyt on niinku hyvä aika mennä tonne. Tässä on nyt mun illallisasu. Ja tässä on Jeekorin illallisasu. Tummanharmaa paita ja sitten tää tosi pitkä hame. Nämä alla olevat kengät, mulla on nämä mustat maiharit, niin ei ole maailman huonoin valinta, mutta ei ehkä maailman paraskaan. Ja myöskin tää hame, tää on tosi pitkä, niin silleen
se on niinku hyvä, mutta sitten taas toisaalta voi olla, että mulla tulee vähän kylmä, mutta se ravintola on aika lähellä. Mulla on tämmönen neule, minkä mä ajattelin, että mä ehkä laitan vielä tähän väliin ja sitten takin ja sitten ehkä otan sen neuleen pois. Katsotaan. Mä en oikein vielä tiedä, kun se on aina riski. Siis anteeksi nyt! Miten sä sällät siinä? Kengät ei mene jalkaan. Tää setti on oikeesti niin kivan näköinen. Mochipanna kat. Me käytiin just ravintolassa ja mä join lasin viinejä. Mä en tyyli ikinä juo viiniä, niin nyt musta tuntuu, että mä oon vähän hiprakassa tästä yhdestä lasista. Mutta oli ihan sika hyvä toi illallinen. Paitsi... Ihan tosi hyvä. Joo. Joo. tosi hyvä. Tosi hyvä. Nyt me tultiin me haettiin jälkkärit. Me ei syöty tuolla ravintolassa jälkkärejä, me haettiin ihan vaan tosta mustikkajäätelö. Mä otin Magnumin Doppel. Doppel Caramel Billionare jäätelön. Billionare. Nyt mä juon jäätelön ja... Juon jäätelön. Mitä? Oikeesti. Voi. Mä syön jäätelön ja sitten menen nukkumaan kuule. Aika mennä nukkuun. Juu. Ei oikeesti mä haluan vaan vaihtaa pyjaman, ottaa mun vaatteet pois ja mennä sänkyyn. Tässä on sotilasta takana. Onko viikinki? Viiski. Tää on tosi hyvä. Kupeli kukkaruutu. Kappas. No. Ja maista tätä. Oliko mä suussa vanhat vielä? Noniin. Se on niin hyvä kermajäätelö. Onko sit Kalevin se mustikkajäätelö? Tää on niin hyvä. Maistuuko sit Kalevin valkosuklaa mustikalta? Tosi hyvää. Joo, nyt me kävellään takas hotellille. Tää on jotenkin niin tunnelmallista. Toi hotelli oli siis... Hotelli! Toi ravintola! Oikeesti hyvää yötä! Hyvää yötä! Hyvää yötä! Moikka! Droonid on kõige kiiremini arenev valdkond selles sõjas, sellepärast õppused ongi rahutamatu osa. Me siis yritettiin katsoa tästä vähän tämmöistä, tultiin just aikaista hotellille ja ajateltiin, että me katsottais vähän jotain. Ajateltiin, että me katsotaan vähän niinku jotain telkkaria, mutta eihän me tajuttu, että täällä on vaan niinku, nää puhuu täällä vaan eesti, kato. Nää on kaikki nää telkkarikanavaksi vaan viron kielellä, niin eihän me tajuta tästä mitään. Mä ajattelin, että me oltais katsottu jotain niinku telkkaria tässä, mutta nyt me sitten katsotaan jotain uutisia viron kielellä tässä. Ei oo parempi. Mun mielestä parasta on, kun... Siis oikeesti mä oon vaan niinku sekasin, mut siis... Mikään ei oo parempi. Mikään ei oo parempi. Se on parasta, kun tulee niinku hotelliin ja sit pääsee näihin hotellilakanoihin. Mulla on tää hiusklipsi, mitä ei nyt ollenkaan hyvä, kun on vakaudessa. Niin ja sit voi just vaan löhöillä. Ja sit on ihana tunnelma. Ainoa vaan, että nyt mä ei pysty kattoo telkkaria kotoja vaan viron kielellä. Ja sit meillä ei oo mitään, mistä vois kattoo Netflixiä, vaikka puhelimelta on vähän huono ehkä. No niin joo. Täällä mä katsoin sit vaan jotain TikTokkeja tai jotain. Mä tulin toivottamaan hyvät yöt. Musta tuntuu, että mä oon kuvannut tänään vähän silleen sekalaisesti. Tai silleen, että mä oon kuvannut koko päivältä, mut aina vaan mennyt paikasta toiseen. Ehkä mä oon jonkin verran höpötellyt. Ja sitten ehkä mä voin höpötellä teille myös vähän lisää huomenna. Mut huomenna on taas uusi päivä. Mä ajattelen, että mä kuvaan vielä teille huomiselta. Miten mieltä oot tästä päivästä? Onko ollut onnistunut? Ai että täydellinen. Munkin mielestä tää päivä on ollut niinku tosi hyvä. Mun jalat on niin kipeänä, koska on kävellyt. Me ollaan kävellyt tänään tosi paljon. Mulla ei oo mitään askelmittaria nyt tai mitään sitä Apple Watchia tuossa voinut kattoo. Mutta varmaan siis paljon tullut kilometrejä, koska jos mun jalat on jo ihan kipeänä. Mä tulin toivottamaan hyvää yötä, niin nähdään taas siitä huomenna. Hyvää huomenta. Me ollaan just nyt lähdössä tonne hotelli Ampalle. Mun mielestä se on oikeasti yksi paras osuus, ellei paras osuus siitä, kun yöpyy jossain hotellissa. Me herättiin tossa melkein puolisen tunnin sitten, mutta mä oon ihan silleen jotenkin vielä niinku pökkäräinen.
Mut eiköhän tästä herää, kun saa vähän kahvia ja ampalaa. Sitten vielä lettuja. Aina vaan toi hillo on jotenkin vähän ehkä hassun näköistä. Onks hyvää? On. Mä näytän teille nyt mun 2 tän reissun ainutta ostosta, mitkä mä tein eilen. Mä ostin tuolta laivalta tän Idavarkin suihkumoussan, koska nää on oikeesti superhyviä. Mulla oli aiemmin se Vanilla Foodke. Se tuoksuu tosi hyvältä. Ja tässä on ihan semmonen kermanen koostumus. Joita tuoksuu niin hyvältä. Mä en ehtinyt edes haistella tätä, mutta tää kuulosti vaan niin hyvältä. Tää toinen ostos, jonka mä tein, oli Zarasta. Oikeesti mä ihastuin tähän heti, koska vaaleanpunainen on mun lempiväri. Niin mä ostin tämmösen vaaleanpunaisen. Mä en oikein tiedä, onks tää niinku... Mä sanoisin, että tää on enemmän niinku farkkupaita, eikä farkkutakki. Mutta toki tätä voi käyttää silleen varmaan molemmin. Tää on mulle vähän tämmönen niinku oversize fitti. Farkku, paita, takki. Tää oli ihan täydellinen. Nyt me lähdetään seuraavaksi sinne testaa toi kuntosali, koska se pitäisi vissiin olla aika hyvä kuntosali. Se isä, mä vähän eilen kattelin, niin mennään testaa, onko se hyvä. Moves those hips like a Shakira. Mulla ei mitään hajua, miksi täällä on tämmösiä vesikippoja. Tässä on kaiken lisäksi ehkä 1 desi. Mä laitan nyt tän kylvyn päälle, tai siis kylpyveden tulemaan tänne. Mä laitan tonne ensin vähän tällaista suihkugeeliä. Mulla olisi ollut tämmönen niinku laventeli Bath Bomb, minkä mä otin mukaan. Mä en tiedä, onko siitä kauheasti enää hyötyä, koska mä en oikein tiedä, mitä mä ajattelin, kun mä niinku laitoin tätä suihkusaippua silleen noin paljon. Mä ajattelin, että jos se laittaisi silleen vähäsen. Mutta nyt mä en laita tätä. Tästä tulee tänne vaahtokylpy. Tässä on mun päivän asu. Mulla on tää mun uusi vaaleanpunainen farkkupaita. Tää on oikeesti mun mielestä aivan ihana. Tää käy hyvin silleen auki ja kiinni. Sitten mulla on tämmöset vaaleet farkut ja sitten New Balancet. Tällä mennään. Mä kyllä tähän takin vielä päälle, koska siis vielä ei ole ihan niin lämmin. Mutta tänään on ainakin parempi sää kuin eilen, eli ei pitäisi sataa lunta tai mitään, niin se on ihan kiva. Me lähdetään nyt varmaan ensin vähän vanhaan kaupunkiin kiertelemään. Ihan vaan silleen, koska se on tässä ihan lähellä. Me kävellään muutenkin sen ohi takaspäin, niin käydään varmaan siellä jossain lounaalla. Sitten kun kävellään takaspäin, niin me käydään varmaan hakemaan jostain kahvit, koska tarvitsen kofeiinia, kun en nyt tänään sit saanut tuolla aamupalalla mitään hyvää kahvia. Ja sitten mennään satamaan. Ja sitten takas lähtee meidän laiva 15.30. Tässä on meidän Glamorous. Sano siitä, että ketsupista piti maksaa. Juu, siis meidän piti maksaa erikseen, että me saatiin ketsuppia Mäkkärissä. 40 senttiä per pussi. Ihan älytöntä. Mut saatiin. Ja mä otin tämmösen jonkun uuden kanahampparen. Me käytiin just äsken lounaalla. Ja nyt me mennään sitten hakemaan jostain kahvit. Mä katsoin semmosen yhden kivan, tai ainakin se vaikutti kivalta semmonen kahvilla. Niin haetaan jälkkärikahvit. Me tultiin tänne kahvilaan ja me tilattiin mukamas niinku tämmönen 1 suklaaleivos 2. Mut sit se ymmärsi väärin ja antoi meille molemmille tämmöset, mutta en valita. Kyllä menee aina jälkkäri. Me tultiin just hetki sitten kotiin. Mä oon tosi väsynyt, mutta todella iloinen. Toi reissu meni jotenkin... Oli niin onnistunut reissu. Tällainen tommonen mini getaway. Toi on niin hassua silleen jotenkin, kun on aiemmin asunut just Jyväskylässä, niin se, että sit silleen voi vaan niinku noin nopeasti vaan mennä laivaan, olla yön Virossa ja sit vaan tulla takas seuraavan päivänä. Me itse asiassa käytiin vielä tuolla Sadamarketissa. Mä oon varmaan, kuinkahan monena vuotena mä oon käynyt siellä ja kattonut, että oisko sinne tullut just niinku selsiuksia tai nokkoja. Niitä ei vielä ollut rantautunut Viroon asti, mutta nyt niitä oli tullut. Ja arvatkaa niiden hinta. €80 nokosta, kun ne maksaa Suomessa tyyliin 2,72-2,80, silleen niin kuin melkein 3 euroa. Okei, Sahan. Niin me ostettiin nokkoja. Ei nyt mitenkään silleen älyttömiä määriä, koska mä nyt en juo kuin silleen 2 kertaa viikossa ihan, en yhtään enempää. Mutta otettiin Jekorille tätä Ramonade-makua. Tässä on 1, 2. Mä nyt muistuttu, että me otettiin 3. Joo, ja sit mä otin itselleni tätä
Grand Sour makua, eli tätä sitruunaa, toi on ihan superhyvä maku. Siellä ei ollut mitenkään niin laaja valikoima, mutta siellä oli just niin kuin meidän molempien lempparimakuja, eli Grand Souria ja sitten Ramonadea. Ja sitten, joo, noita molemmille 3. Ja sitten me otettiin molemmille vielä yhdet tämmöset Sunny Sodat. Tää on persikkapadelma. Mut joo, ennen kuin höpöttelen taas ihan liikaa kameralle, lopetan tämän videon tähän. Kiitos tosi paljon, jos jaksoit katsoa tänne loppuun asti. Jos tykkäsit tästä videosta, niin pistä peukku pystyyn tällä videolle. Ja jos et ole vielä jostain syystä ottanut mun kanavaa tilaukseen, niin ota se nyt ihmeessä tilaukseen. Ja me nähdään sitten ensi videolla, mikä tulee pian. Mä itse asiassa ajattelin, että mun seuraava video saattaisi olla My Week. Mä tajusin, että mä en ole kuullut ikuisuuteen My Week-videota, joten se tulee sitten, mun pitää koko ensi viikko kuvailla teille, niin sitten se tulee sen jälkeen, tämän videon jälkeen, niin saatte My Weekin pitkästä aikaa, ainakin ehkä, jos mä saan se toteutettua. Mut joo, anyways, kiitos kun katsoit ja moi moi!